Good morning, Ella. Ollaan Vapan kanssa menossa mihin? Aamupalalle, hotelli aamupalalle. Kuule, paviljonkin on kaikkein paras maailmassa. Me ei oltu nukkumassa hotellissa, niin tässä on kysymys nyt. Kakkopuoliksi tämä mieltä, että kävellään syömään. Viimeksi kun mä kävelin syömään, niin mä olin heti ensimmäinen, kuka otti siitä ne maksut. Maksoisit koko porukka. Mentiin Ruotsissa. Iir näyttää semmoista bisnesmieheltä Ruotsissa kakko tämmöisenä hampusina Ruotsin hienoin pohotelli. Dinelirin suoraan pihavaatteessa. Ylläri. Sieltä tuli vaan naps naps. Mitäs välillä? Mä sattunut ehkä päässä semmoista vähän kuplaa muodostaa, mutta mun mielestä silti aika laadukkaat täällä. Nyt ruvetaan maistelemaan. Kyllä ihmisten kannattaa nauttia elämästä ja käydä hotelli aamupalvella, vaikka ei olisi hotellissa ollutkaan. Onko kakku approved? Kyllä, paitsi että kyllä olisi semmoisen oman pirtelö. Vitsikö hotellissa olisi semmoinen, että saisi oikeasti tehdä semmoisia aamupalaa pirtelöitä, niin olisin kyllä man of the man. Se on hyvä idea, olisi olla oman blenderista, vaikka miksaa mitä haluaisi. Mm. Mulla on kuin ankkuri persissä, mä en tiedä mikä. Nyt on kyllä kuitenkin läskit varmaan lähtenyt pois, se ei ole ainakaan se. Niin, ei ole enää pakaroissa niin paljon läski. Itse asiassa väpää! Vaikka mä olinkin kunnossa, niin mä itse testailin mun pakaroita silloin. Niin, näissä on yllättävän paljon sellaista niinku fläpää, että vaikka ei ollut enää mitään mistä ottaa mahassa, niin pakarassa oli heti sellainen. Mikähän siinä oikein on? En tiedä. Mulla on, jos kakku olisi nainen, niin vitsi, mulla olisi ihan tolkuttoman kokoinen perse. No olisi varmaan, just tämmönen niinku... Mutta ehkä mulla olisi semmonen hyvän muotoinen ahteri. What's happening? Oot sä läpää täällä te boss? Kato. Mitä? Kakku tuli sinne yhtäkkiä. Kakku on ensimmäinen lähtiä. Ollaan 5 minuuttia aikaa vesillä. Mä vedän nyt alasti. Se oli niille ylimman helppoa märkä puku päässä. Speedot jalka. Mennään vähän kiusaamaan noita junnuja, että mitä ne täällä oikein märppäilee. Moro! Mitä te oikein täällä puuhaatte? Pelataan Pokemon kautta. Oho, meneekö hyvin? Joo. Tuleeko paljon? Joo. Pisteitä. Millä levelillä teillä on noi ukkelit? Nyt on 20. Mullakin on 20 levo. Ei sano yhtään mitään, mut tsemppiä. Joo. Hei, saanko ottaa kuvaa? Minkä? Kuvaa. Otetaan vaan. Näkyy vähän huonosti. Mäkin ota. Mulla näkyy hyvin. Otetaan tänne päin, niin. Katsisko tilata mun velkikä näin? Joo, mä katon sua. No niin, katon nyt kakku. Meikä vaan kuuli Ryder Smithistä peräsuolihuhtelu ja sä olit ensimmäinen kuka tulee. Sä oot jo voittanut tän kisan. Oliks toi ala-arvosta? Oli, tää meni vähän nyt tässä. Jätkä ihan selkeästi loukkaantunut. Mut mä vaan yritän auttaa sua tulee kaapista ulos. Ihan niinku minäkin. Aivan. Kää kädestä kiinni. Niin, kädestä kiinni. Täällä on tämmönen 6-vuotias napero vetää täällä. Tää on kuulemma 6. Vetää paljon paremmin kuin meissä. Pysyy sentään pystyssä. Tää kaveri vaan kastelee nää obstakkelit. Aikamoinen duuni. Tää on meikäläisen kaveri. Ja sitten Herkko vielä lähtee toiselle kierrokselle tuossa. Katsotaan mikä täällä. Mitä nähdään, että oi! Oho, mikä on tempo, niin mikä on? Hei, te lähtiin tässä. Mikä oli? Jacksoni, okei. Heitä on tullut näkemään aika lailla suoraa vetoa tässä, että... Vittu, kun aika show. On. Kyllä hakee niitä selkeästi yleisöä. Käytti semmoista niistä, jotka on minun mielestä vanhaa liittoa. Ja sieltä rapin kautta, ai. Nää jätkät oli huikeita, noin lainas mulle pyörää, että kakku sai haettua pizzaa. Jee, täällä vaan. Tsekkaillaan wakeia. Hyvää meininkiä. Rock'n'roll. Mitä helvettiä? Siellä kakulle antaa ohjeita maailmanmestariin, mitä pitää tehdä. Selkeät käsimerkit, ajat tonne.
Nyt on kakkuja ihmeessä. Minne mä ajan? Mitä mä oikein teen? Joo, toi on tosi hyvä setti toi räppi. Mun mielestä räppi on yksi parhaimmista obstakkelivetäjistä kyllä. Oho! Hyvä setti. Mitä on mun jalkareidin siistänyt? Mä oon perkki sielläkin niin hiperi vai? Ah, sitä samaa edition eikä ollut. En mä lähti täällä mistä. Nyt meni. Kakkosemään! Nyt sillä on kuolemassa. Niin jo. Kakku taas niinku vetää vähän niinku normaalisti, et haparauden kaikki nuo mutkat se ei pysy koskaan pystyssä, mut sitten kaikki nuo obstaklit vetää ihan hyvin. Voi se vaan hyppi. Kyllä toi tähti tekee sen, että kakku vetää ihan superhyvin. Mä en oo ikinä vaihtanut mitään käteen takana. Joo. Aika selkeästi parani eilisen näin. Ai parani? No sä näytti ajamiselta. Eilen semmoista vähän haparointi. Erkka, kellettä? Onks tää omistettu mun katsojille? Tää on omistettu sulle. Mulle vaan! Niin just. Fuck you! Mä ootan kaikessa alan perseen. Kyllä. It's all about ass. Mitä biisi tältä? Oh yeah! Mitäs on pyörän reili vielä? Pitäis ite vetää tolleen noin kanssa. Ei sattu polvesta kaiken perseen. Ei sattus mitään. Mä oon pettynyt, kun ei tuu pelkällä perseellä alas. Ootas vaan. Nyt tulee backflipin perseeltä. Yeah! Jee, se on semmonen päivä vietetty Jyväskylässä. Ländäsin trikkiin, on aika tyytyväinen. Värppäri ottaa kamat ja mennään tonne rauhoittuun huoneeseen. Meissi vähän eddailee eilistä V-logia ja pistää sen linjoille ja sit lähdetään palkintojen jakoon. Kakku varmaan menee sinne vähän myöhässä, että saan teille tehtyä sen V-login, minkä eilen tehtiin Väpän kanssa. Vai mitäs? Mä lähden kyllä saman tien ajan. Niin. Sano vapaa, mitä katsojien pitää nyt tehdä. Tilata kakun V-logikanava. Hyvä, näin pitää. Muista.